paska saatana. Oh, hoijaa. Mahtava kolina. Se on 2:30. Tai jotakuinkin. Oi vittu. Ai, saatko. Haluan mennä sparkille, rökille, saatana vittu. Pikkasen noja sinne. Siihen romat, että koko saatana lastoilu paskaa ja hyllyt ja vittu, se on kaikki. Se on tulostumassa. Mikä se on vittu? Kaikki. Ai vittu. Oh yeah. Se tästä tuli varoitus saatana. Metelöintiä. Ei siinä mitään.